Toivotaan kaikki tervetulleeksi. Tämmönen hyvä joukko saatiin tämmöisellä vesisateessa ilmana liikkeelle. Se vaan, että meitä paikallisia on kohta vähempi kuin ulkopaikallisia. Parempi näinkin tein mitenkään. Ja tästä lähdetään ajamaan, ajetaan Tupasvillaan, siellä kahvistellaan. Siitä jatketaan länsipuolta matkaa Tervolan Kuksaan, siellä on ruokailu. Sieltä sitten... Eikä edes persus puutunut tähän. Ja ensimmäisenä arvotaan tämä miesten rannekello. Kuka on se onnekas, joka saapuu? Tarkkonen. Mitä vielä kirjoitin sen nimen? Mitä oli sanonut? Mitä? Christian Steinman. Thank you.
tilinumero, mihin voi maksaa. Joo. 50-vuotisjuhlapaita. Ja sitten tämmönen edestä ja tämmönen salo.